Terve! Teille, jotka ette ehkä vielä tiedä, mä oon Sami Kolme Samaa -yhtyeestä. Toimin meidän kitaristina ja tuottajana pääasiassa. Ja mä oon 4 biisiä tuottanut alusta loppuun, että oon ihan niinku uusi tässä hommassa. Mutta haluaisin vähän näyttää tätä, miten tää homma toimii. Mä käytän tämmöstä Studio One-ohjelmaa, millä näitä tehdään. Äänitetään, miksaillaan ja masterointi käytetään sitten yleensä ulkopuolisella. Saa sitten vähän vielä viimeiset niin kuin ulkopuoliset korvat sille kappaleelle ja tehdään pieniä tweakkejä mahdollisesti. Tässä on tosiaan mulla nyt projekti auki seuraavasta julkaisusta, mikä olisi vielä loppuvuoden aikana tarkoitus laittaa pihalle, ja nyt ihan semmoisen pienen sneak peekin annan teille siitä. Koitetaan äänittää tähän vähän introa. Tähän tyyliin se homma toimii. Tässä on hyvä se, että tässä saa tämmöisen loopin päälle. Pieniä virheitä kun tulee kumminkin aina tai et ole tyytyväinen johonkin, niin sä voit äänittää uudestaan ja uudestaan niin kauan, että se sujuu jollain lailla. Vähän niin kuin tää puhuminen tässä. Todennäköisesti tää ei ole se, mikä tulee tähän biisiin jäämään, mutta siinä nyt vähän maistiaista siitä, miten tää homma toimii. Ja pistetään tää soittoon, niin saatte kuunnella intro tulevasta julkaisusta. Ollaan hiljaa. Sitten kun on kitara viritetty, niin lähdetään koittaa uudestaan. Moikka!